Perkeleen sähkötaulun pääkytkin. Vittu. Näettekö noit kipinöit tuo? Pääkytkimestä kun rupee kääntelee. Oots missä täältä näkyy? Vittu tällainen pääkytkin. No nyt on sähkö pois. Ei te ehkä hyvää telkkarille ja tietokoneelle. Nyt sitten taas sähkö. Vittu kun kuuluu sellaan ritinäärä. Tuollainen. Sitten taas valo päälle. Tällainen. Niin. Tuolta. Vittu lyö tuulta. Tää on siis kontakti jo huono. Mä en oikein tiedä. Pois. Nyt se saatana syttyy tulee. Vitut. Hirvee ritinä ja rätinä. Olo ei tunnu ollenkaan turvalliselta. Nyt se taas meni pois. No nyt kyllä valot vilkkuu siihen malliin, että nyt on lopetettu ja odotettava sähkömiestä. Voihan mä ton tietysti tosta ohittaa. Sehän on vitun vanhat paskat johdot. Tien näkyykö niitä?